Minä olen Joel Pohjanpalo ja tämä on Danger Zone. Saksan Cupin finaalissa suomalaisväriä Luke pääsee kohtamaan Dortmundin Berliinissä. Aika hieno saavutus Lukelta ja toivottavasti pelikin sujuu ihan hyvin. Että totta kai Dortmund on aika kiven kova ja olisi hienoa nähdä myös Frankfurt Euroopassa ensi vuonna. Olisi hyvä lisä Lukelle tähän kauden loppuun. Että oli uskomattoman hyvä mielestäni tänä vuonna liigassa ja nousi yhteen Bundesliga eliitistä ja saa nähdä sitten, jos Eurooppa-paikka ei tule, niin mitä sitten Lukelle tapahtuu, oikein jääkö hän Frankfurtiin myös ensi vuodeksi, niin kuin he varmasti haluaisivat, mutta myös isommat seurat saattaa kiinnostaa. Luken rooli Frankfurtille Cupin finaalissa on totta kai iso, että hän kuitenkin taisi olla Gladbachin vastaan, missä jouduttiin rankkareille ja Luke taisi ottaa 2 vai 3 kiinni, että siinä on iso henkinen tuki joukkueelle, tietää, että siellä on maalivahti, joka pystyy klaaraamaan pelejä omalla suorituksillaan ja olemaan vahva turva puolustuslinjalla.